No niin. What's up? Unia viikka. Mä oon Turusta. Mä oon 1995 syntynyt syksyllä. Ja mulla on tämmönen, suunnittelin 303 päivän elämänmuutosprojektin. Ja miksi mä teen tän? Mä oon kyllästynyt menettämään kaiken, mitä mä saan rakennettua. Ihan niinku rakennettu paskasta. Mä teen tässä niinku paljon somea sen takia, koska se motivoi tekemään projektin loppuun. Et pysyis hengissä. On kitunut puolet elämästä taloudellisesti, rahaa, mielenterveydellisesti. Haluan mun fyysisen kunnon takaisin. Sitten esimerkiksi mä en halua tehdä tätä, mitä mä nyt teen. Mun täytyy käyttää paljon aputekstiä, että mä unohdan kaiken heti. Ja mä en muista sanoin. Mut no, kamera edessä on muutenkin vaikeet olla. Ja vastasinkin tää rehellisesti. Ei saa olla liian rehellinen, muuten mä osaan raamensa. Niin, muista tuhoutuu. Päihteet, lääkkeet. En mä muista suomen kielen sanoja, se olisi kiva. Ja jos tästä dokumentista on yhdellä ihmisellä apua, niin sekin on hyvä. Oikeesti. Sekakäyty MacGyverit ei elä kauhean kauan. Nykytilanne. Nykytilanne paska. Lähtö, mielenterveys, vaakalaudalla. Pitkäaikainen vakava masennus. Yleinen ahdistuneisuushäiriö. Paniikkihäiriö. Pahin mantason ADHD, niin kuin näkyy. Ja se vaikeuttaa elämää ja keskittymistä, suunnitelmissa pysymistä, mutta tässä suunnitelmassa mä pysyn. Motivaation puute, voimakas väsymys. Mut siis mielenterveyskunto, se on niinku yksi niistä. Mut lisää nyt näitä huonoja. Lääkitys. En nyt jaksa hakea kassillinen lääkke ja sekin puolet on mennyt. Bentsoi syönyt ihan liikaa. Se on ehkä vaikein kaikista. Ketivinor on ollut 400 milligrammaa tossa. Nyt mä oon koittanut ihan 0 ja 50. Se on mennyt aika hyvin, mutta toi benzoteokku sanori, mulla oli nopeet ja hitaat ja aika paljon. Ja mä oon käyttänyt yli 15 vuotta benzoi, 15-17 vuotta. Ja välillä mä käytin silleen, että 21 milligrammaa Xanoria päivässä. Sitten on aika suuri määrä. Ja sitten noista lääkkeiden lopetuksesta, niin siellä on kauhea kasa vuokrat sun muut
Mä en saa lopettaa liian nopea. Mä kuolen siihen. Tai saa joku kohtauksen tai autismisuus. Sit ei tule mitään muuta mieleen lääkityksestä. En muista mitä mä äsken sanoin. Sille. Niin, ei oo omaa kotia. Tuli tossa ero, niin ei oo nyt 2 eri varastossa kuutioittain tavaraa liikaa. Sitten täällä on tavaraa. Sitten ei oo yksityiset oikein ja eikä omaa rauhaa toipua. Ja sitten on vanha kun taivas, niin tarttis sitä omaa. Ja se, ettei oo vakuusrahaa. Sitten kyllä mä saisin puhuttu itselleni kämpä, mutta ei oo vakuusrahaa, niin paremmin verbuum. Mulla on ulosotossa joku 45 tonnia. Ja nyt on 0 euroa. Ja tuki riippuvainen. Mutta en oo nyt työkykyinen yksinkertaisesti. Meinannut kuolla niinku tänä vuonnakin jo 3 kertaa varmaan. Pari kertaa oksanesti. Tai 4 kertaa. Ei oo mitään säästöä, ei mitään omaisuutta. Absolutely nothing. 0 euroa tiliä. Muisti ja kognitio. Lääkkeitä aiemmin päihdekäyttö heikentänyt muistia. Aiemmin päihdekäyttö aika paha. Semmoista rankkaa sekakäyttöä. Semmoset tarpeeksi kauan. Se on aiheuttanut kaiken näköistä. No mä unohdan vasta kaiken. Keskittyminen ihan mahdoton. En mä tiedä mihin se liittyy. Mä en tiedä mitä vittua mä oon tänne kirjoittanut. Niin kunto romahtanut, kun mä olin keuhkokuumettu. Semmonen, että mä olin valmiina ollut 2 viikkoa sängyssä. Semmonen 4-1 asteen kuume ihan ikisenä. Sitten sen jälkeen 2 viikkoa ja sitten sen jälkeen mut pakotti sairaalaan ja sitten se oli silleen, että onneksi meni, koska sitten ei olisi ollut enää menemistä yhtään mihinkään. Ja sitten mulla oli 25% keuhkoskäytöstä ja en oo nyt ihan täysin kunnostautunut siitä. Mä oon ollut viimeisen vuoden sängyssä. Nukkuminen ja katastrofaaliset sosiaaliset suhteet. Eristäytynyt. En nyt jaksa sitten. Niin. Tuhoan tulevaisuuteni ehkä pistämällä kaiken nettiin. Raakana sensuroimattomana, mutta se ei ole uutta. En tiedä kiinnostaako tämä ketään, mutta sitten ei kiinnosta. Mitäs mun sitten piti? Ja niin ja
tavoitteisiin. 303 päivää. Se on jaettu niinku 60 päivän osiin. Et siinä on jotain järkeä. Tää ensimmäinen oikeastaan vaan saa unen ja ruoan ja palataan sille, että saa pohja luotu. Mulla on niinku fyysiset tavoitteet, sit terveys ja hyvinvointi, sit henkiset tavoitteet, taloudelliset tavoitteet, sosiaaliset tavoitteet. Eikä tässä ole kaikki. Mutta fyysiset tavoitteet nyt on pitkällä tähtäimellä semmonen 110-120 kiloa lihasmassan kanssa, niin mä painan 92. Mä oon nostanut 3 vuotta sitten niin 62 kilosta 95 kiloa. Ja käynyt saliin paljon ja urheilu koko elämän, niin kyllä mä hallitsen. Tarvii vaan motiin, mutta nyt mä oon itse asiassa käynyt. Niin, nyt on siis 9. päivä, ei päivä 0. On 4 treeniä ja nyt tänään kävelenkin. Niin siis lihasmassaa. Et varmaan niinku 105-110 kiloa ekaan niinku se. Niin sit ollaan siinä 10 kilon muutoksessa. Sitten se, että pystyisi oikeasti niinku juoksemaan lenkki. Mä pistän ne tavoitteet tähän näytöön, koska mä en edes näe kunnolla. Parantaa aerobista kuntoa, keuhkokapasiteettia, parantaa unenlaatua. Niin ero on kaikista lääkkeistä, mistä voi päästä eroon, mutta unilääkkeet ainakin. Parantaa unenlaatua. Ja luoda vahva urheilullinen habitus. Yksinkertaisesti. Semmonen. Sitten terveys ja hyvinvointi. Syödä terveellisesti, palauttavasti. Muuttaa kehon koostumus parempaan suuntaan. Välttää ylikuntaa ja kuormitusta taustan vuoksi. Palautua vakavasta keuhkokuumesta ja sisäisestä vaurioista. Niitä saa olla sisäistä verenvuotoa ja kaiken maailman tulehduksia. Ja elinää odottaa lasketta. Kaikki huonosti. Mutta luoda itse niinku uusi terveellinen elämän tapa, mikä jatkuu. Henkiset tavoitteet. Saavuttaa rauhallisempi ja vakaampi mielentila. En ole vakaa, enkä rauhallinen. Ja aivan hermoheikko. Hallita muistia ja kognitioita ADHDsta huolimatta. Toipua pitkästä lääkekierteestä ja elämäntavasta. Okei, no siis aikaisemmin mä oon ollut niinku päihdekuntoutuja ja nyt mä oon mielenterveyskuntoutuja. Ei oo enää niin paljon ongelmia nyt. Noitten Kolumbian tuliaista ja sun muitten. Löytää mielenrauha. Tai oikeastaan niin tässä kaikissa tavoite ylimmässä ryhmässä on niin se, että se on vakaa ja siinä pyritään siihen, että on vapaa. Koska mulla on ollut tosi paljon rahaa ja mä tiedän, että raha ei kyllä niin ole vapauta. Mutta siis se, että sä oot vapaa taloudellisesti, voi mennä sitä, että sä tienaat 1500 €. Niinku. Mutta et sä oot vaikka Espanjassa tai jossain. Ja se, että sulla on se mielenrauha ja sä päässyt irti lääkkeistä kaikista päihteistä ja sä oot rakennut sisäisen uuden motivaation, niin sit
Sitten on jees. Olla rehellinen itselle ja muille. Nyt olla kaikille, koko kansalle. Taloudelliset tavoitteet. Löytää ja kehittää keino ansaita rahaa kesän aikana mielellään passiivisesti, koska on laiska. Kehittämällä liike-ideaa tai saada se valmiiksi. Mulla on itse asiassa 4 tai 1 yritys on toiminnassa, 1 on tauolla, 2 on tehty valmiiksi ja se, että on valmiiksi tehty, meidän nyt sitä, että siellä on mietitty. Sitä on 2023 asti tehty, niin pari vuotta, niin siinä on kaikki laskelmat tehty ja kaikkea siinä on toimittajat jo kaikki on tehty ja siinä on joku 119 kansioja. Ne on täynnä pitkiä dokumentteja. Mielipiteisiä on meille tärkeä. Pää kiinni. Niin liikeidea on, mutta se siinä yhdessäkin oli, että mä tarvitsin avuksi 3 ihmistä, millä olisi kaikille insinöörit tausta ja työpäiviä oli joku 260 yhteensä. Mä olin laskenut kaikki. Niin kuin, että se projekti saadaan käyntiin. Se vaatii joku 200 tonnia, mutta se on semmonen, mitä Suomessa ei vieläkään ole. En nyt voi sitä sanoa, mutta kyllä jos mä pätäkkään, niin mä sen pistän käyntiin tai jos mä jotenkin mahdollisesti saan sen vaan käyntiin. Se on mietitty ihan täysin valmiiksi. Mä oon tullut siihen niin monta 1000 tuntia, että ei. Näköjään. Palauttaa työkykyä ja ansaita logiikkaa hitaasti, mutta varmasti. Joo. Eli mulla on kyllä AMK-opinnot vielä itse asiassa, jos teknisiä ollaan kesken. Mut kaikki on samaan aikaan. ADHD, supertaito. Saavuttaa vakaat tulot ennen vuoden loppua. Ei se kyllä niin mene, mutta se olisi kiva. Itse asiassa menee kyllä niin. Ja mielellään kesän jälkeen olisi kiva jo vähän. Mutta kun mä pistän vauhtiin, niin siinä se lähtee. Sosiaaliset tavoitteet. Löytä kesäaikaa 1-2 uutta. Kehittävää hyvää kaveria. Ei vaan vanhoille kavereille, olette ihan hyviä. Sosiaalisuuden rennosta ja rakentavista. Ja jos mahdollista, niin luoda ihmissuhteita tai kontakteja tai verkostoa kautta projekteissa. Ja olla aidosti oma itsensä ilman minkäännäköistä kemiallista ainetta kehossa. Mitä ei ole ollut sitten kohdun varmaan. Kohdussa viimeksi. Ja niin. 9. päivä. Aloitin nyt sit tekemään tätä itse dokumenttia, mutta en mä vielä ihan varma, että miten mä sen teen, mutta siis se tulee olemaan silleen, että siinä on niinku 100 päivää tunti. Eli 3 tuntia, mutta siinä on kaikki materiaalit käyty läpi. Silleen joku järkevä matka kohti vakautta ja vapautta alkaa. Niin.
Seuratkaa, jos kiinnostaa. Niin, tilatkaa kanava tietenkin. Terve!